tuomia Lauri Rantanen. Lopputulos, Henri, oli sama kuin viimeisessä runkosarjan kohtaamisessa, eli Hurrikaanille 3-0. Silloin totesit, että se oli tämän joukkueen pohjan noteeraus. Te ette tänään pelannut niin huonosti, mutta oliko Hurrikaani vaan niin kuin laituriosastolla muun muassa sen verran parempi, että tulos on puhdas 0-3? Hurrikaani pelasi ihan hyvän pelin ja me tehtiin paljon pieniä asioita, mitkä voidaan tehdä paremmin. Ei tehty niitä järkyttävän huonosti, mutta tehtiin ne tarpeeksi huonosti. Sinun lopputulos näissä peleissä, että ei mitään tällaista muutama matsi ole taas nähty. Vähän oli kiire tehdä kaiken näköisiä freeballeja, oli kiire lyödä. Se näkyy siitä, että kaverilta 12 torjuntaa siinä, että me hakataan silmittömästi sinne, mihin sitä ei pidä hakata. Ja pikkasen oli niinku koko jengi vähän kiireen kautta paineen alla. En tiedä mistä johtui, mutta tiedetään ainakin, että ei tavallaan hävitty sillä meidän parhaalla pelillä missään tapauksessa, ei siellä päinkään. Semmoisia asioita, mihin Hurrikaani ei pysty vaikuttamaan, pystytään tekemään huomattavasti paremmin. Sitten nähdään, missä mennään taas, saadaan se peli kasaan. Kuinka paljon laitat kokemattomuuden piikkiin nämä pudotuspelit? Vaikka teillä oli hyvä puolivälierä sarja Tiikereitä vastaan, niin teillä on tasan tuplasti vähemmän liigapelikokemusta kuin Hurrikaanilla, niin kuinka paljon voi tuommoisen kokemattomuuden piikkiin laittaa nämä ensimmäiset mitalipelit, mitä teidän jengillä nyt pelataan? Kai tän ekan matsi, jos sun luvalla saa laittaa, niin voidaan laittaa. Tän kerran. Joo, niin sovitaan niin. Selvä. Keskiviikkona torstaina Rovaniemellä, niin kuin tuossa pelaajiltakin kysyttiin, mitä tuossa voi tehdä vielä, vai tutkitaanko vähän videoita ja sitten raavitaan jälleen asenne kasaan ja mennään kentälle? No eihän siinä muuta, kun aletaan pelaa omaa matsia vai oman tyyppistä peliä, eikä aleta katsella sen toiselle puolelle liikaa. Et tiedetään, miten pystytään pelaamaan ja totta kai pitää vähän videolta katsoa myöskin, että millä tavalla tehtiin niitä pikkujuttuja, se meni vähän niin kuin sinne päin. Ei mitään paniikkiä, 4 voittoa tarvitaan ja ei vielä päästy kotietua itselle ottaa, nyt pitää hoitaa Rovaniemen 2-0. Selvä, kiitos Henri Tuomi. Ja sitten Lauri, enempää lentopallopeliä ei voi voittaa kuin 3-0. Meidän on sanonut eräs entinen Hurrikaanin valmentaja, siihen on nyt tyytyminen. Mutta se tapa ja se tyyli, millä se tuli, niin se ei todellakaan ollut huono, Lauri, tänään. Ei oltu täydellisiä jokaisella osa-alueella. Parannettavaakin tietysti tuolta löytyy, mutta ratkaisevilla hetkillä oltiin riittävän hyviä monella osa-alueella. Ja varmaan tuo laituriosasto, mikä tuossa mainittiin, niin oli tänään aika jäätävä, varsinkin toi Luke tossa, niin päästi meidät pahasta monta kertaa, että kun oltiin pinteessä, niin Aussi poikasi, pätkäsi pallon lattiaan. Ensimmäinen pari erää, niin Jesse Mäntylä näytti hakevan meidän kaikki takakenttäpuolustukset. Ei varmaan saa piskaa voi Jesselle tänäänkään antaa. En tiedä. Keskiviikkona torstaina jatketaan hiukan samanlainen kysymys kuin kaikille muillekin, mitä me tehdään eri tavalla, mitä me tehdään paremmin, että me napataan ainakin se yksi voitto ja sitten seuraavana viikonloppuna saadaan täällä katkaista homma. Ei siinä, pelin perusasioita. Lähdetään niin kuin tekemään hyviä laadukkaasti ja sitä kautta se kokonaisuus siellä sitten muodostuu. Tiedetään, että on ihan erilainen peli odotettavissa tuolla Rovaniemellä. Kaikki taivaan kappaleet ei aina kohdillansa ja siihenkin pitää olla valmis ja sitten lähdetään päivän ottelua taputtelemaan. Selvä, kiitos päävalmentajat Lauri Rantanen ja Henri Tuomi.